Avataanpas tää kirja. Hei, miksi täällä on sisällä muffin? Aika jännää. Mä syön sen. Olipa hyvä. Mitä sä teet? Säikyttelen tietysti. Sitähän mä yleensä teen. Ouch. Mitäs täällä? Onpa hieno. Ai niin, minä en saa ottaa mitään täältä esiin, koska sinne ilmestyy aina jotain. Miksi mä menin tolppaa päin? Yeah. Moi. Moi. Moi moi. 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 Tralala. Nyt luetaan läksyt. Hei, mitä sä taas teet? Apua! Ihan helpotti. Mitä täällä on? Miksi tässä on vain kolo? Tämä on huijausta. Ai niin, se pitikin lukea seuraavalta sivulta. Ai, siinähän se teksti juuri onkin. Hei, miksi mä nousen ilmaan? Outs. Se sattui. Hei, miksi mä palasin tänne? Jee! Tää on niin siisti, tää on. Jee. Syöty. Missä se kirja on? Missä se kirja on? Enkä jos mä sittenkin katsoisin tänne. Ei tää olekaan muuttunut. Mä katselen sitä hetki. Tunti kului. Toinen tunti kului. 3 tunti kului. 4 tunti kului. Ja lopulta. Miksi mä nauroin väärään suuntaan? Hei, mä oon väärässä kohtaa. Toi oli jännää. Hei, mä peitin koko kameran. Missä on tuppi? Tää. Mä sain tän. Apua, aika loppuu, apua. Joten eiköhän siirrytään muualle. Tai siis ei muualle, vaan tänne taakse. Ulaa. Hei, mä oon taas täällä. Jipi, mä oon taas täällä. Hei, miksi mulla on toi kruunu päässä? Se sopii mulle.
sen pituinen se jatkuu seuraavassa luvussa. Muahaha!